Se rupes tää teippaaminen janottaa. Täällä on jo teipattu. Virhe. Kato. Lekka. Kyllä uretaan. Joo. Tarkkaa homma. No kun olet kaljapäissään kun tekee, niin tarkkaa on kaukana siitä. Mulla ei ole mitään tuttuneita, niin onko teillä mitään uutta? Tuosta mulla pöllökuva. Ja kato kun nää laittaa näin päin ja noin voi laittaa vaikka tonne. Kas näin. Ja sit tonkin kun vaihtaa vielä. Noin. Täällä se taas simppailee vaan. No. Ei se muuta tee. Kiilo mä katosin. Harri on helvetti. Toisin päin niin kuin. Kännis on helpompi maala. Niin ei tuu valo niin. Niin. Kyllä vetää kännissä. Kännistä puheen tossa se kalja. Ois sitä voinut vielä vähän enemmänkin joo. Meillä on turvavyöt on naruvirityksillä ja... Sillä ne jääkin. Joo. No nyt on jätesäkillä toi pohja ja muuten sitten. Katsotaan mitä etsivä löytää ja siinä näkyy kun on tuulilasikin laitettu. Taulutelevision tarjoukset. Niin ratti on mässäilty tolleen. Vittu langat on kaivut. Kyllä. Tuolla tehdään pientä paikkamaa. Pitäisikö meidänkin jo ruveta tekemään näitä hommia niin ihan langattomia? No. Ja kohta on sitten hirveä kuolemankerta. Mm. Mut se käy päähän hyvin. No se paremmin hattuu Karjalaan lonkeen. Tai juoda ollenkaan. Niin. Mutta ei kyllä hartsi, ei voita mitään. Se on kyllä hyvä. Se on ihan hyvä. Ja nyt tälle huumeiden käyttäjille kannattaa suositella, että maalakkaa raptorilla tai käyttäkää hartsia, niin paljon niin no. Tarvii mitään eri keittoja hakemaan. Paljon harvempaa. Ja hyödyllistä. Se sitten pysyy tai sit se ei pysy. Kannattaa aloittaa vetää se katto ensin. Mm. Niin on, siitä sen näkee heti. Antaa teitä. Siitä on myös toisen pois, tarvitsen se maa. Mulla on kyllä härkki. Mutta rautaperä, autos mitään alkuperä. Ei. Kaikki on raptorilla. Sillä valoa alkuperä. Tulee silmille. Joo. Ootas näytös tänne vielä. Siinä mies on raptorissa. Tuo raptorin mannekin. Mihinkään se sun pää osu, ettei jää kato semmoista tahraa.
Jätä se ovi auki, niin täällä vaihtuu ilma. Onko hyvä olo? No. Käy hyvin pää. Aika paljon se vie niinku tota, vaikka ei sille iso pintaa niin sanotusti. Niin, tuo tarvii tuohon keskelle. Käy vetää välillä Juho happea tuolla ulkoa. Nyt ei lähde taikka. Täällä ne pojat tekee. Uutta jo. Tuolla kabinissa on ihan hirveä kärry. Kyllä varmaan. Se voi olla, että se kärryää hei pari päivää vielä. No älä viitti. Mulla oli silloin, ei paljon wunderitauta. Mulla oli silloin, kun tehtiin mulle ne A-pilarinne. Joo. Vittu, kun ne laittoi kiinni, kun tästä lähti. Oi vittu. Kotiin ehkä pääsin, mä etin vaan ikkunat auki pihalle. Mä teit uuden seoksi. Mässäileks sä siellä jotain panosukkaa vai? Joo. Uspipiuhan panosukitta. On mulla. On se härski. Täällä on ongelmia raptoritelläkin kanssa. Minä lähtee irti pistoolista. Miksi? Kyllä sä mut teet keihää heittää ja karjuit siihen päälle. Mm. No. Vielä muutaman voimasanan saattelemaan. Tuskaa. Koko ajan väärään suuntaan. No. Tuo leikataan. Mitäs tätä ette? Siinä oli kyllä hermeettinen mies taas. Vittu toi taisi käydä liikaa päähän se eka maalausurakka. Katsotaan vaan silleen, että silleen miten pullo aukeaa tai korkki aukeaa. Silmään, se on, niin. Tosta noiku vähän. Älä nyt. Paina. Hei poika! Hae suuskali. Jäi tonne. Voi voi. Sitten tosta näyttäis puuttuvan tosta virtalukon niinku täältä. Eli sun pitäis mä en mä tiedä nääks sitä, mutta no niinpä näin. Anna Jani sen lamput. Joo. Juo, vedä täältä vähän vielä. Juo. Oho. Mun mielestä se alkaa sulla aika lailla siinä. Tuolla on yksi kohta. Joo. Jes. En mä ainakaan enää huomaa missään, että... Mitä se katto näyttää? Katto näyttää ihan rokilta. Vittu näyttää. Sitä täytyy vaan sillä ilmalla koittaa. Tai sit vaan koittaa vetää niin hyvin se. Ei ja röyty. Ei saata. No miten me nyt selitetään se, että kun se on musta ja kurttuni? Saa tämän vaan sinne, ei kun saa tämmönen haittaa vielä. Joo. Mä just saan sen viime viikon lopulta kaikki pois. Mm-hmm.
Eikö toi pitäis olla toi keskiosa tuolta? Eikö sun pitäis rällänköidä? Kolme litraa. Mitäs mä oon nyt pursutellut? 9 litraa. Paukuteltu menee. Joo, ja lisää meni. Mulla. Sitten kun pitää se keskiosa sitten ja takaosa sitten saa lopuksi valmiiksi. Ja sitten tää kato karjareotas, kun Toni kato sit saa tehdä semmosen paskan. Häh? Mitä tuo röperömateriaali on tossa maalissa? En tii, tietoimet tietää. Mitä se juuso oli? Mitä uretaani paskaa? Kuuli uretaani mun mielestä lukita purkissa. Väkevät, siinähän ne on hyllyssä. Kukaan ei uskalla juoda. Niin. Tossa on kato, niin varmaan kannattaa tonne lukua. Kukaan ei usko, että siinä on neljä. En tiedä. Ennustan mä en ole. Ainoa ei ole sit tietoa, että mitä se on. Se ei välttämättä... Huoltoukko ei oo sitä. Eikö se on vodka? No maista. Eikö se jotenkin vähän oudommat? No täällä raptoripöylys kyllä haista miten. Mm. No, uskaltaako tätä maista? No. Mitä? Juu! Mitä? Juu! Juu! Maista! Jos nyt vähän se. Jos näkö lähtee, niin... Ei se nyt yksisuullinen tapas. No mut jos näkö lähtee, niin toivotaan, että lähtee ensin ulkonäkö. Aake on lyhyt puhelu. Hyi vittu! Onko ihan pillu? Mä maistin mitä. Todellinen raptori ei ole kans. Jyrkälle kans. Juhokin maistaa nyt, kun me muukin ollaan maistut. Ihan se viinautti mun suuhun ainakin vaikka. On se. Noni. Noni, sitten yksi vielä. Sitten me voidaan siitä juoda pois. No, joo, joo. No joo, hyvä. Voi muuta Flex. Ainoat ruosteet tällä hetkellä. Tämä on niin, mistä tiedän. Pitäisikö siihenkin vähän vetää raptori? Niin. Siihen vähän. Raptori riaa siihen. No niin. Tämä oli 22.50. Mitä tonne on tulos? Raketti! Karja on kyllä ehkä kuuhun. Mitä avaruus alus? Avaruus sukkula. Joo. Siis tuliks tolle niinku... Vassot tulee. Vassot, joo. Kaks vassot. Joo. Joo. All right. Tulee ole Hyvinkään Riihimäen suurin, mitkä vassot tulee ole. Niinhan se on. Uh-huh. Mitä myyt sä tuo auto vai siis oma käyttö vai? Ei, saatana myyt. No niin, hei. Moro. Kiitos, moro.